Juho Flow, nopeita vastauksia. Antaa palaa. Pizza vai hampa? Pizza. TikTok vai YouTube? YouTube. Ketä sä fanit? Mark Harja. Okei. Jos saisit valita yhden supervoiman, mikä se olisi? Ihmisten ajatuksiin vaikuttaminen. Aika mielenkiintoinen. Mikä biisi saa sut aina hyvälle tuulelle? Lady Gaga, mikä vaan. Okei. Mikä oli sun haaveammatti, kun sä olit pieni? YouTube-opettaja. Oikeesti? Kyllä. Voit sä olla? Mitä sä tekisit, jos sä et sä tekis somea tai YouTube-opettamista? Näyttelijä tai arkkitehti. Aika sen. Mielenkiintoinen se. Miksi kannattaa opiskella? Koska se avartaa tulevaisuutta. Erittäin hyvä vastaus. Kerro yksi asia, mikä tässä spesiapäivässä, kun olet tänään ollut täällä, niin mikä on jäänyt mieleen? Sydämelliset ihmiset. Viimeinen kysymys. Jos voisit teleportata just nyt jonnekin, niin minne sä lähtisit? Sänkyyn. Nukkumaan. Sähän näköjään lähtisit saman tien. Kiitos haastattelusta, Juho Flow.